Keloppa-Leevi, kun oltais jotain joogapersen vaikuttajia. Reissattais lämpimissä maissa ja otettais outfittikuvia ja loikoiltais poolilla ja ei vittu. Ollaan Nordic Response-harjoituksessa. Nukutaan käytännössä puolijoukkueen teltassa. Mitäpä sitä ei isänmaan vuoksi tekisi. Nordic Response on historiallisen iso Naton sotaharjoitus, jossa Nato harjoittelee pohjoisten alueidensa puolustamista, mukaan lukien Suomen. Suomelta mukana on iso harjoitusjoukko. Kaikki puolustushaarat, isot joukkoosastot ja puolet harjoitusvahvuudesta on reserviläisiä. Siksi mekin ollaan täällä, koska me haluttiin nähdä, että miltä tällainen harjoitus näyttää. Hetan kylällä on tällä hetkellä hiljasta. Joukkoja kulkee kyllä tästä koko ajan läpi sen takia, että taktinen vaihe on alkanut. Ja parikymmentä kilometriä pohjoiseen, niin etulinjat on niin sanotusti kolahtanut jo yhteen. Taktisen vaiheen tilanne on seuraava. Suomalais-ruotsalainen divisioona kulkee tästä Hetankylän läpi ja hyökkää kohti Kautokeinoa. Ajan tavoitteena on Norjan raja ja siitä eteenpäinkin vielä. Vastaanottavana osastona siellä on norjalainen pataljoona, johon kuuluu norjalaisia osia, ruotsalainen CV-pumppu muun muassa ja suomalainen komppania, joka on ensimmäinen jääkärikomppania eli SKVJ. Heidän tehtävänä on viivyttää hyökkäävää vihollista. Seuraavassa vaiheessa harjoitellaan sitä, kuinka viivyttävää osastoa tuetaan ja vahvistetaan muun muassa mereltä tulevilla maihin nousuilla. No, ilmavoimatkin pääsi paikalle. Taktinen vaihe on vissiin oikeasti perähtänyt käyntiin. Hyviä hommia! Kiitos One Visionille, että saatiin autokäyttöön tälle moottorimarssille. Se on toiminut moitteetta etelästä Jäämerelle ja takaisin. Etelä-Suomessa toimiva One Vision kuuntelee sun tarpeita ja auttaa sulle löytää just oikean auton. Tsekkaa linkistä lisätietoja. No kunnossapidon kannaltahan se haastaa sillä, että kääthän ei pelaa, jos ne on jäässä. No tällä hetkellä me ollaan lähinnä tehty sillä, että me tuodaan potilaita sinne ja he toiseen suuntaan. Harjoitus etenee, taktinen vaihe etenee. Päästiin tässä vaiheessa juttelemaan huoltokomppanian reserviläisten kanssa. Tehtiin podijakso tuossa kodassa takana. Pistetään se, linkataan se tähän jaksoon tohon tai tonne. Pistä kuunteluun, kunhan me saadaan se ulos. Koitettiin jutella tuolle puolustava osasto jääkärikomppanian päällikölle. Sieltä olisi saanut mielenkiintoista insightia siihen, että miten taktinen vaihe on alkanut, mutta hän oli kovin kiireinen. Niin lähdetään seuraavaksi tonne jääkärikomppanian huoltojoukkueen leiviin. Käydään katselemaan, että mikä meininki siellä on. Ja katsotaan, jos saadaan joku kaveri piikille siitä. Tää toimii avaruudessa aamulla. Lähdetään romuun sitten elintaan. Ja tosiaan, meillä on kriittinen potilas nyt täällä meidän ensihoitokontissa. Ruvetaan just evakuoimaan kaveria. Laitetaan tänne meidän evakuointivaunuun. Tommonen XA185 evakuointivaunu. Ja katsotaan miten lähtee. Nyt nää ihan muutamat evakuoinnit ollaan vasta tehty tässä tällä harjoituksella. Tää menee norjalaisten hoitopaikalle nyt tästä seuraavaksi. Ollaan SKVJ-huoltojoukkueen ryhmityksessä. Luutnantti Veikka, miten harjoitus on sujunut tähän asti? No, kiitos kysymästä oikein mallikkaasti. Sää on suosinut, tänään vähän pilvinen, mutta on ollut paljon arkoisia päiviä, jotka on boostannut moraalia tietysti joukkueessa. Me saatu nyt harjoitella ja valmistella tosi paljon. Nyt taistelui poiketen nyt normaalista harjoituksesta, missä on vähän vähemmän aikaa, niin nyt on ehtinyt oikeasti miettiä ryhmitystä ja lähipuolustusasemia ja maalipisteitä ja tähyjä ja vastaavaa tähän joukkueen ympärillä. Ja se on saatu huolto pelaamaan tosi hyvin. Alkuhaasteiden jälkeen pientä kansainvälistä yhteistyötä jouduttu harjoittelemaan ja miettiä, että mikä on norjaksi kana ja muuta vastaavaa. Että kun se ruoka on norjalaista, mitä tulee norjalaisesta paketissa, niin siinä on ollut vähän
vähän sitten miettimistä, että mitä tää nyt oikein on, mutta siitä on selvitty ja komppania on ruokittu. Homma on sujunut hyvin ja nyt ehkä odotellaan sit sormet syyhyyn, että milloin päästään taistelemaan. Niin, eli semmoista niin oikein ruohonjuuritason niin KV-yhteistyön yhteensovittamista joutuu tekemään. Kyllä, Okei. kirjaimellisesti. Mikä on tilanne niin kuin just tällä hetkellä tässä harjoituksessa? Tällä hetkellä niin meidän pataljoona on taistelussa ja meidän komppania itsessään ei ole taistelussa. Rintamavastuun tällä hetkellä niin ruotsalainen ja norjalainen komppania meidän eteläpuolella. Ja me valmistaudutaan nyt siihen rintamavastuun vaihtoon ja meidän joukkueeseen tarkoittaa vaan lähinnä sitä, että me valmistaudutaan tästä liikahtamaan sitten. Kun rintamavastuu vaihdetaan, niin taas sitten uusia asemia pohjoisemmassa. Ettei jäädä se hyökkäyksen jalkoon, kun tässä viivytetään kuitenkin nyt sitä hyökkäävää joukkoa. Niin, mä olisin kysynyt, mikä teidän joukon tehtävä nyt sitten tässä on? Eli me viivytetään nyt etelästä hyökkäävää ruotsalaista prikaatia sekä suomalaista taisteluosastoa. Ja tarkoituksena on viivyttää etelä-pohjois-suunnassa niin, useiden vuorokausia ajan tätä hyökkäävää joukkoa. Onko sulla huollon nyrkki nyt niinku, optimoitu siihen hommaan, että viivytetään sit kanssa ja homma toimii? No meidän nyrkki on aina valmiudessa hyökkäämään lähipuolustusasemiin tai tukkimaan joku murto, mikä tuolla syntyy. Mutta lähtökohtaisesti niin yritetään kuitenkin välttää se tulitaistelua ja keskittyä siihen huollon tärkeimpään tehtävään eli sen komppanian huoltamiseen ja taistelukykyisenä pitämiseen. Miten sitten tämä toimintaympäristö ja arktinen meininki haastaa sitä huollon tehtävää? No nyt säät on ollut täällä yllättävänkin mukavat. Pakkasta on ollut semmoinen 10-15 ja se on lähinnä mun mielestä vaan hyvä, että sitten ei ole märkää. Koska se kosteus menee sitten lihoa alle ja vaatteiden alle tosi herkästi. Et nyt tää kylmä, niin ainoa mikä tässä on se, että tuo vesi jäätyy. Kaikki vesi, mitä vaan missä on, jos ei se kiehu, niin se jäätyy. Ja nuo vesinopat ja niiden sulana pitäminen on sellainen haaste joka päiväinen. Silloin kun pakkasta on yli sen -5, niin sit rupeaa jäätymään noin vedet ja sen niin kuin juoksevana pitäminen ja hanojen toiminnan pitäminen, niin se on kyllä sellainen ehkä suurin haaste nyt kylmässä, mitä meillä on. Okei. Mikä on joku sellainen juttu, missä sä haluat onnistua henkilökohtaisesti seuraavan parin päivän aikana, nyt kun taktinen vaihe on pyörähtänyt käyntiin? Ehdottomasti se, että me onnistutaan tämän huollon siirtämisessä oikealla ajoituksella ja sitten taas sen huoltovalmiuden saavuttamisessa oikea-aikaisesti, jotta se komppania ei ole liian pitkään ilman meidän huoltotukea silloin, kun me liikutaan ryhmityksestä toiseen. Eli sen liikkeen lähdön suunnitteleminen, toteuttaminen ja siinä onnistuminen niin, että se komppanian päällikkö ei joudu odottelemaan sitä tukea meiltä liian kauan, kun me siirrytään. Kuulostaa helvetin hyvältä. Kiitoksia. Pistä kivet. Kama. Yes. Tulee sulle rutiini ja sitten vedetellään 4 tunnin yöunella. Armeijahan tunnetusti marssii pohkeilla ja vatsalla. Mitä safkaa täällä on tänään? Me ollaan tänään tehty taistelijaparin kanssa lihapullia, bataattikuutioita, juustoa ja mitäs meissä siellä oli vielä? Sitten siellä on kasviksia. Et pojat saa vielä vitamiinejakin siellä päälle. Näyttää kuumalta, mutta ei hirveän keltaista kuitenkaan. Ei, me tehtiin tän ruskea kastike tällä kertaa. Se oli pari päivää sitten keltaisella kastikkeella, niin mä tehtiin vaihdella vähän makuelämöstä, ettei tarvi aina samanlaista ruokaa syödä. Sitten hänenkin sitten kyllästyy siihen myöhemmin. Maku on sama, mutta se on vaan ruskeeta. Niin, okei. Ei, kyllä se maku on ihan vähän. Eiköhän se tuonne taisteluille joukoille maistu. Mä veikkaan näin. Kyllä se maistuu. Nätti. Aina on ollut pöntöt tyhjää, kun tullut takaisin. Just näin. Missä helvetissä kaikki on? Eikö ne tässä äsken ollut vielä? Okei, eli taktisen vaiheen toinen päivä on jo aika pitkällä. Tilanne on se, että suomalais-ruotsalainen division hyökkää tuolla uran suuntaisesti kohti pohjoista ja norjalainen pataljoona, jolla on suomalaisia osia alistettu, koittaa viivyttää sit heitä. Meillä ei ollut tarkkaa tilannekuvaa tästä, niin me haluttiin lähteä selvittämään tätä, että me voitaisiin kertoa se ja ajatuksena oli päästä haastattelemaan toimivaa päällikköä. Me tultiin tähän mestoille, mistä me ajateltiin, että me voidaan hänet löytää ja me nähtiin, kun hän juosi tuosta kiireen vilkkaa kohti komentopasia ja kävi ilmi, että nyt oli tosiaan aika huono hetki, niin mä ajateltiin, että annetaan hänelle vähän aikaa. Käydään pyörähtää tuolla katsomassa muita asemia ja tultiin noin tunnin päästä takas tähän ja täällä ei ole enää ketään. Tossa oli komentopasi aikaisemmin, tässä oli CVn suoja-asema ja tossa oli pari komentoa ja viestitelttaa.
suojamiehet on kadonnut. Kouluttajatkin on kaikki kadonnut, eli me missattiin heidät justiinsa ja nyt näyttää siltä, että tosta tuli joukkueellinen jääkäreitä. Oli ajamassa jo kohti pohjoista, eli he on ilmeisesti irtautumassa ja samaan aikaan myöskin evakuointipasi ajoi kohti heidän asemiaan. Eli ilmeisesti nyt on etulinjat kolahtaneet sillä tavalla, että nyt mennään ja lujaa. Me ei sinne valitettavasti päästä itse, mutta koitetaan tästä saada vielä kuvaa, että mitä tapahtuu. Ei päästy nyt oikein taistelun makuun. Siellä kyllä kuuluu pauketta sieltä sun täältä, mutta ei me sitten itse päästy sitä hirveästi näkemään. Eikä me kehdata sitten ehkä mennä myöskään liikaa häiritteä. Siinä on tämmöisessä harjoitustilanteessa muutenkin riittävästi muuttuu ja kun tilanne ei ole niin sanotusti riittävän aito, niin me ei ehkä haluta sitten myöskään mennä siihen vielä lisää silleen, että ne toimivat johtajat ja harjoitusorganisaatio ei kaipaa siihen vielä paria vaikuttajaa lisää, jotka siellä pööpöilee menemään ja on tyyli ajoneuvoineen ojassa siellä kohta. Niin. Päätettiin, että ehkä me siirretään meidän 2 hengen osasto nyt takalinjoille palautumaan. Siirrytään majapaikkaan ja otetaan pikku tukikohtapalvelut siihen. Kyllä sotaharjoitukset voisi aina olla tällaisia. NATO is the world's strongest defense alliance. Now with the Swedish and Finnish membership, NATO is forming a strong and united region from the Baltic Sea to the Arctic Sea region. The defense of the Euro-Atlantic region is being planned, exercised and implemented as a whole. My name is Simon and I'm mechanized infantry in Norrbotten Regiment. And in this exercise, you're in which? We're the enemy. Okay, right. So we're defending. You're defending. Okay. How has the interoperability between Finnish troops worked? It's worked good. We work together to defend. They do other stuff, but together we work. What's something that you've learned so far in the exercise? Communication is key to everything. If there is no communication between different companies and platoons and stuff like that, there's a lot of hinders if there's no communication. Right. So you guys drive around in the CV90s? Yeah, and we do different stuff. Okay. Depending on what we get to do. Okay. And those work well in these conditions? Yeah, they are. They're lightweight, but with big cannons, so we can shoot the far distance and observe far, and great maneuverability in this type of terrain. Okay. So good for Arctic warfare. Yeah. Okay. Awesome. Thank you so much. Kenraalimajori Jukka Jokinen ja toimin tässä harjoituksessa 3. divisioonan komentaja. Tuo
divisioonahan koostuu hyvin pitkälle suomalaisista ja ruotsalaisista joukoista. Meillä on mekanisoitu ruotsalainen prikaati ja suomalainen pataljoonan taisteluosasto ja sen lisäksi vielä pieni osasto Yhdysvaltain merijalkaväestä ja samoin brittiläisiä tiedustelijoita on tukemassa meidän toimintaa. Okei. Heti tekee mieli alkuun kysyä, miten brittiläiset tiedustelijat pärjää täällä pohjoisessa? Kyllä he pärjää hyvin. Siis todella hyvin ovat pärjänneet ja pystyneet tuottamaan myös ihan hyvää tilannekuvaa tuonne meille ja tietoa siitä, mitkä vihollisen liikkeet ja aikomukset ovat. Okei, eli tulee ihan actionable intelligence. Kyllä, siellä. kyllä. Okei, loistavaa. Miten tärkeää teille on johtajana, että päästä johtamaan näin isoa orkesteria? Joo, ehdottomasti. Tässä oikeastaan isossa joukossa, kun harjoitellaan ja toteutetaan sitä operaatiosuunnitelmaa, joka on tähän yhdessä esikunnan kanssa tehty ylemmän johtoportaan antamien perusteiden pohjalta, niin tässä tulee oikeastaan ne tekijät, jotka puhutaan kun välillä sodan kitkasta tai pienistä yksityiskohdista, jotka todella laittavat esikuntaa komentajia kaikilla tasoilla koville. On helppo tietysti suunnitella ja miettiä asioita, mutta sitten kun laitetaan toimeen, niin siinä tulee paljon tilanteita, joissa joudutaan kirjaimellisesti johtamaan niitä hyvinkin muuttuneita tilanteita. Vihollinen, sää, tällaiset tekijät on aina sellaisia vähän ennalta arvaamattomia. Totta kai vihollisen toimintaa seurataan ja tehdään arvioita, analyysiä siitä, miten tilanne kehittyy, mutta tämä tuo sellaista omaa, voisiko sanoa, elävyyttä siihen toimintaan, realismia. Niin just, eli aito tilanne sillä tavalla. Aito tilanne, kyllä. Miten nyt kun taktinen vaihe on ollut pari päivää käynnissä ja lähditte toteuttamaan teidän jonkinlaista taisteluajatusta, niin tekee jotenkin mieli kysyä, että miten pääsittekö te jotenkin toteuttamaan sitä ihan kunnolla vai oliko vihollinen jotenkin röyhkeä tai pääsikö he jotenkin yllättää jollain tapaa? No mä en tiedä, pääsikö vihollinen yllättämään, että me pystyttiin aloittamaan meidän divisioonan operaatio ihan täysin sen operaatiosuunnitelman mukaan, jossa suomalaista taisteluosastoa käytettiin ensimmäisenä divisioonan, voisiko sanoa hyökkäävänä joukkona, ja nythän ruotsalainen mekanisoitu prikaati jatkaa tästä eteenpäin, kun tuo suomalaisten joukko sai tavoitteen haltuun. Koskaan ei voi tietää etukäteen täysin, mitkä tuon vastustajan liikkeet ja toimet on, mutta ei sinällään, en sanoisi, että mitään suuria yllätyksiä. Tavoitteeseen on päästy ensimmäisen joukon osalta ja hyökkäys jatkuu. Ja se, mikä tällaisessa isossa harjoituksessa kaikille on, se sitten joukkueen johtajasta aina divisioonan komentajaan, ei etukäteen tiedä, mitä siellä tulee tapahtumaan ja mitkä ne taistelukentän erilaiset tekijät on, jotka vaikuttaa sen oman suunnitelman toteuttamiseen. Aivan. Eli siellä on johtajilla on toiminnan vapaus tilanteessa tehdä sen oman suunnitelman sisällä niitä päätöksiä. Innovoida, olla aktiivinen, käyttää aloitetta, sotilaan perusasioita. No niin, loistavaa. Mites meidän reserviläiset sitten on pärjännyt? Aika iso osa taitaa olla reserviläisiä. Iso osa reserviläisiä. Kyllähän näin on, että reserviläiset on se meidän pohja ja perusta. Suomalainen reserviläinen, siihen voi aina luottaa. Huippumotivaatio, hyvä ammattitaito, intoa riittää. Eli kyllä täällä taas jälleen kerran reserviläiset sen oman osaamisen on näyttänyt. Harjoituksen seuraavassa vaiheessa Norjan rannikolle nousee maihin joukko, joka harjoituksessa edustaa samaa osapuolta kuin hyökkäävä suomalais-ruotsalainen divisioona. Lähdetään seuraamaan, että miltä tällainen maihin nousuoperaatio näyttää.
Rear Admiral Valentino Rinaldi, Italian Navy, and for this exercise I am the commander of the Amphibious Task Force, responsible for all the amphibious operations, and my task group is composed by 12 naval units, 3,000 people on board, which are also includes 1,100 Marines from 9 different nations. First, Arctic conditions. How are your troops, how are your vessels handling the Arctic conditions? So first, of course, we have to mention that we did a lot of preparation. So no, the landing force, especially for our Italian landing force, we are not familiar. Of course, the Mediterranean Sea, the environment is a bit different. So we did the preparations, what we so-called winter training last year. Our company came here in Norway, did a few months of preparations in light of course, to participate in Nordic response. All troops are winter trained, so even the Nordic countries are trained for this specific environment. Yeah. And now, of course, we are testing our capabilities in this scenario. Okay, what about interoperability? You have quite a few different nations aboard and different vessels. How is that working out? It's working very well. Okay. So if I would like to mention that we have, for instance, we have a Gastonol, US ship. Yeah. We have on board the landing force from Sweden, Yeah. landing force from Finland, Yep. from France. So many different combination of on board the Italian LPD San Giorgio. Yeah. We have San Marco Brigade landing force. We have the Spanish landing force on board an Italian ship. So it's a combination of different nations. So we not work separately, we work together, integrated. And it's working very well. So I think that I'm pretty much satisfied. All procedures, all technique and tactics are working well, and all the people involved in the exercise are doing their best. Harjoitus tässä vaiheessa edennyt aika pitkälle, me ollaan SKV-jäsenissä. Meillä on vieläkään saatu sitä komppanian päällikköä, musta nyt vähän haiskahtaa siltä, että paska on niin pahasti tuulettimissa, että me ei sitä tuolta saada. Mutta saatiin seuraavaksi parasta juttua tästä, eli rivitaistelijoita. Otetaan he jätkät alkuun mittaimiehiä, mitä siivousalueita, eli etunimi ja tehtävä. Miko ja Kelkka-Ukko. Jan-Patrik ja samoissa merkissä tiedustelua ja kelkkailua. Avataan heti alkuun. Tosiaan taktista vaihetta on pyöreästi viikko ollut käynnissä. Mikä täällä on tilanne tällä hetkellä? Mitä te tiedätte? No, tällä hetkellä me tiedetään, että vihollinen on about 2 kilometrin päässä tuolla suunnasta ja koukkaa mahdollisesti tuolta vasemmalta. Ja tähyt on valmiina, ollaan puolustusaseempia tässä tekemässä. Odotellaan, että saadaan tuolta porukkaa irti ja päästään sitten vahvistamaan noita muita kavereita tuolta. Luuletteko, että pääsitte ihan itse mähisemään nyt? Eiköhän mekin päästä tässä jossain kohtaa. Kyllä mäkin luulen, että Rynkkylä ollaan tänään veneessä. Kyllä Jan-Patrik ainakin on päässyt mähiseen jo vähän. Niin, sä olit tuossa aikaisemmin jo mähiseen vähän tuolla. Otitko sä irti sieltä vai miten se meni? No joo, itekseen vähän meni sitä mettän kautta. Meni vähän ei mennyt ihan taistelusuunnitelmat niin kuin piti, niin tuli muutama muuttuja. Niin siinä joutui sitten vähän ite arvuttelemaan mitä tekee, mutta joo, tässä sitä ollaan, niin ei tässä mitään kummempia. No niin, eli simulaattoriliivi ei alkanut laulaa kuitenkaan. Vastustajilla alkoi kuitenkin. Totta kai. Miten teillä on harjoitus sujunut tähän asti? Meillä on mennyt hyvin. Tiedusteluryhmällä on ollut hyvä höyki päälle. Tekemistä on riittänyt kyllä aamusta iltaan ja ollaan saatu autettua kaikkia kavereita ja ollaan täytetty meidän tehtävä niin sanotusti ja vähän enemmänkin. Kontaktia ei ole teille asti tullut sinällään vielä? Ei sinällään. Ei ole meikä Mohla ollut ainoastaan, niin. mutta muilla ei ole tullut mitään tilanteita. Niillä jääkärijoukkoilla enemmänkin. Ne on ottanut osumaan. Toimintaympäristö. Kylmää, tuulistakin, aika paljon luntaa. Miten te olette pärjännyt? Yllättävän hyvät säät. Ei täällä niin kylmää ollut, mitä hehkotettiin. Että joo, siellä Norjassa tulee ole kylmää. Ei täällä niin kylmää ollut kuitenkaan. Niin. Sää on ollut ihan sellainen leuto, ainut vaan tätä maasto on vähän hankalaa. Niin. Kun no kelkat on, no ei mä sanoisi antiikkia, mutta silleen kuitenkaan ihan mitään uusinta huutoa, niin
jotkut vielä mäet on suhteellisen jyrkkiä, mutta kyllä täällä niinku hyvin pääsee sitten liikkeelle. Pitää vähän kikkailla, mistä menet, kun on vesistöjä paljon ja sellaista, mutta muuten on kyllä ollut ihan hyvät olosuhteet. Tähän meidät on koulutettu. Mites toi kansainvälinen yhteistyö? Miten olette päässeet toimimaan muiden maiden edustajien kanssa? Eli varmaan teidän tapauksessa pääasiassa siis norjalaisia ja ruotsalaisia, eikö Joo, näin? kyllä. Tossa just eilen itse asiassa norjalaisten kanssa ajettiin kelkoilla ja tuolla tehtiin irtaantumisreittejä niitten kanssa. Ihan mukavaa porukkaa. Joo, on mukavaa sakkia. Kaikki on niinku sama asia sorvi äärellä, niin se näkyy kyllä ja on niin helppo mennä juttelemaan. Kaikki on niinku veliä ja siskoja täällä. Se on aivan mahtavaa. Ei niinku mitään hankaluutta yhteen sovittaa, mitään suunnitelmia, miten mennään minne. Kaikilla luistaa Lontoa hienosti. Okei, no mikä on jotain semmoista tosi tiettyä, mitä te olette oppinut tällä reissulla, mitä te viette täältä nyt niinku kotiin? Kyllä nämä maasto-olosuhteet niinku pitää toimia sen mukaan, miten ne on. Ehkä semmonen joustaminen asioissa. Niin. Kaikki aina välttämättä miten pitää, mutta sitten pitää niinku saada niinku päätöksiä aikaisiksi ja niinku ei saa ynnyköityä. Niin just, eli improvise, adapt, overcome, eikö se näin? Just näin. Alright, hei, kiitoksia jätkät ja hyvää loppureeniä ja paljon aamuja. Kiitos. Svala vaatetti meidät tähän reissuun Airbase-verkkokerrostalla Merinovilla vaatteilla ja ne on ollut huikeita. Tekninen verkkoalusvaate toimii sotilas- ja ulkoiluhommissa ja oikeastaan missä vaan, missä liikkuu, hikoilee ja pitää pysyä toimintakuntoisena. Tsekkaa lisää linkin takaa. Noniin, Nordic Response 24 alkaa meidän osalta tulla päätökseen. Taisteluthan tuolla vielä jatkuu, mutta meidän on aika hiippailla takaa vasemmalle. Niin kuin jokaisen harjoitukseen kuuluu, niin otetaan loppuun pieni hot wash-up siitä, mitä me on nähty ja koettu ja opittu. Päällimmäisenä meillä on koko reissun aina ollut 3 pointtia. 1 on yhteistoimintakyky. Se korostuu erityisesti täällä arktisella alueella. Eri maiden joukkojen täytyy pystyä toimimaan saumattomasti yhdessä. 2 on selviytyminen ja taisteleminen arktisella alueella. Meille ehkä tietyllä tavalla itsestäänselvyys, mutta kyllä sitä on silti aina tärkeää harjoitella, koska kyllä luminen talvi aina haastaa taistelijaa. Viimeisen pointtina ajatus siitä, miten tärkeitä tällaiset isot harjoitukset on. Se haastaa niin monella eri tavalla koko organisaatiota, vaikka ne ei sinne yksittäiselle taistelijalle aina näy ne isot peliliikkeet ja välillä on aika tylsää eikä rönkylä pääse hirveästi ampumaan. Mutta esimerkiksi logistisesti tää on ihan hirveän iso jumppa, joten on todella tärkeää, että tällaisia treenejä tehdään. Kiitti kun olit messissä tällä reissulla. Pistä meitä seurantaa tosta, pistä kommentti alas mitä tykkäsit ja palataan seuraavassa harjoituksessa. Öitä!